No niin, ja täällä sitä taisi olla, niin että hei vaan. Niin vaan. Ja eli siis ohjelma alkaa, ja jos minä saan tällä kertaa oikein esitellä nämä kilpailijat, niin tässä sattuu olemaan Ragni Malmsteen. Joo, hyvää hei päivää. Vaan. Tai ei, päivää. Hei vaan päivää, niin. Sulla onkin tuonne hei vaan päivää. Joo, kyllä, se on hirveän hieno. Ja sinä olet sitä kuuluisaa Malmsteenien musiikkisukua, niin? Joo, niin hän me sanoo. Ei, ikään kuin edes katsille tiennoista jo muutenkin. Niin. Mutta sinulla on nyt levy tekellä vai? On, joo. Semmoinen iso vai pieni? Semmoinen kova levy, katsotaan millainen sitten. Iso vai pieni kova levy? No, isosta kyllä on niinku puhuttu. Niin. Joo. Ja ennakkomaksu saatu. Nyt tämmöisellä kropalla pieniä niin. levyä. Ja ennakkomaksu saatu, niinkö? Ei, siitä ei ole tietoa vielä. Ahaa. Minkä tyyppistä musiikkia levylle tulee? Siinä tulee osaksi Jorin biisiä ja sitten osaksi minun biisiä. Ja sitten osaksi Jorin lapsenlapsen, eli mun tyttären biisiä. Oho! Oho! Siis mikä kolme... uudus! Mikä uudus, kolme niin. sukupolvea käsittävä levy. Ikäkavalkaani oikein. Okay, tuottaja, joo. Tilaan jo yhden sitä sitten. Pannaan pakettiin joulupaperin, kiitos. Joo, pistäkää se osoite talteen. Osoite talteen, niin. Hyvä, ja Jukka Puotila. Märälläkänä Jukka. Imitaattori, muun muassa imitaattori, siis näyttelijä kylläkin, mutta mies, joka on unannut minut siis kertakaikkiaan perusteellisesti. Ai. Niin tässä ohjelmassa 10 000, kun me keksittiin kerran hyvä idea, että otetaan tämä Jukka Puotila, maskeerataan sen minun näköisesti, mutta erittäin ruman näköisesti. Juuri sellainen kaljuperukki, missä on rispaantuneet reunat ja kaikkea muuta. Ja sitten se Jukka oli siellä ja kaikki luuli, melkein kaikki, että se oli minä. Se oli kuule elämäni karmein pettymys, kun koko viikonvaihteen täällä soi puhelimet, että mitä nämä spede meet juovuksessa sinne 10 000 hortoilemaan. Ja sen ollut minä vai Jukka, joka oli selvinpäin. Niin että hyi sinua, niin. Mitäs tästä pitäisi oppia? Mutta? Ei mitään, sitä ei mitään. Olit siis koin syömän näköinen. Niin. Kyllä, koin syömän näköinen, niin. Joo, siis karmeinta, mitä mä tiesin, kun lehdessä luki, että hyi sinua spede, kun meet juovuksissa ohjaa. Mm. No, puhuis vaan niin kuin spede puhuu. No moitte. En minä muille pysty puhumaan. Katossa menee jo. Nimittäin suuri ongelma mulla on se, että minun pitää yrittää opetella puhumaan niin kuin imitaattorit näyttävät. Siis nauramaan siis näin. Eikö se niin ole? Mihin sä naurat? Nauras nyt pääsee. No. Just noin. Joo, mutta hei. Tämä minä olen oppinut kuule sinulta. Kun olen katsonut, kuinka sä minua imitoit, niin minun on pakko yrittää olla semmoinen kuin sä imitoit. Niin, mutta eikö se tota, suomalaisen koomikon se perusmeininki on kuitenkin, mikä tulee sulta, että se on toi ahterilyvä tonne. No ahteri aika pitkälle. Kuule hei, aina minä hoidan sen ahteripuolen. Hoida sinä vaan tämä puhepuoli. Mutta kyllä se on kamala, kun pitää yrittää puhua niin kuin imitaattorit. Sen takia vain, että imitaattori olisi hyvä. Että se näyttäisi, että se puhuu samalla tavalla. Niin, niin, se ei. Sun pussi, mä etsä työskentelen. Ja sitten Juhani Kumpulainen. Päivä. Joo. Näyttelijä ja mikä sun virka yleensä onkaan? Lomalainen tällä hetkellä. Niin lomalainen, joo. Ateljepäällikkö. Joo. Ateljepäällikkö. Onko semmoinen titteli? On. No ei se mitään. Eikä lainaa vaatteita. Eikä lainaa. Oikein keljumies. Joo, niin oikein on. Keljumies. No, ja niin. Tämä on mies, joka on esiintynyt Turhapurossa aina semmoinen vastatyyppinä, keljuna miehenä. Ja no, on siis, on siis varsinainen huuliveikko. Juttu syntyy joka väliin. Äsken Juhani kertoi, että mun täytyy kertoa se juttu, että Juhani oikein osaa. Semmoisen jutun hän kertoi äsken, että eräs tapettiliike pani lehtien mainoksen, että Yritti panna. Tapettiinko Hitler? Ei ainakaan meidän tapettiin. Vaikka meillä onkin laaja valikoima. Niin, siihen, niin se kyllä, niin siihen valitaan paremmat aiheet. Ai niin, paremmat aiheet, aha joo. No niin, ja sitten seuraavana me saamme nähdä, millainen on tyttö nimeltä Mia